Arkipäivän tilanteet ovat luonteva paikka keskustella lapsesi kanssa. Noin, joo, just noin veitsi, yes. Ja muista päin. Puhua lapselle. Ja. Kieli ei kehity noin itsestään, eikä ilman hyvä. Keskustelua. Ota lapsesi myös mukaan arjen toimintoihin ja kerro lapsellesi, mitä itse teet. Noin. Sitten leikataan, katos näin. Lapsi voi turvallisesti harjoitella monia asioita yhdessä aikuisen kanssa. Samalla syntyy kuin luonnostaan tilaisuuksia rikastuttaa lapsen kielitaitoa. Ja mitäs meni suuhun? Kurkkua. Kuuntelemisen herättely tarkoittaa sitä, että aikuinen kiinnittää lapsen huomion ympäristön ääniin. Mom, what are you doing in the kitchen? Se voi tapahtua esimerkiksi sanomalla, oho, kuuluipas kova ääni, ja osoittamalla lapselle, mistä ääni tulee. Sieltä tulee. Aikuinen voi itse tuottaa ääniä esineillä tai matkia eläinten ääniä ja osoittaa lapselle, että kuuleminen on kivaa. Se oli lumikissa.